Tänään ostin uuden linnunpöntön tähän tammipuuhun, missä oli se pönttö, mistä nyt se katto hajosi, niin kiinnitin tuohon. Tuossa ainut miinus on tuo katto on suora. Et pitäisi olla ehkä vähän vino katto, mutta ei ole taitoa yksin rakentaa linnunpönttöjä, niin helpompi sitten ostaa. Saa nähdä, mikä lintu sinne nyt sitten menee. Vielä ei ole kukaan käynyt katsomassa. Ja kun se on noin tuoretta puuta, voi olla, että sen ei tänä vuonna mikään pesikkään. Nyt siihen viimevuotiseen uuteen linnunpönttöön, missä ei viime vuonna ketään pesynyt, missä luki se 2024, niin siihen on nyt mennyt sinitiaiset. Ne rakentaa sinne pesää. Ja eilen tuli peipot. Näin 2 peippourosta eilen. Ja nyt seuraavat linnut, mitä odotan, niin on kurjet.